Imatralla ollaan. Keli on aika harmaa, mutta onneksi mieli on kirkas. Nyt lähdetään katsoa meille vuokrapyörät alle. Fillareita oltiin vailla. Fillareita, joo. Mitäs tyyppistä ajoa teillä on? No jotain polkuja pitäisi käydä vähän tutustua tuolla. Suosittelen on meidän sähkömaastopyörä. Joo. Siinä on vähän hankikantoa ja Yes. niissä on naastat niin on pittoa tossa, että pärjää tuolla talvipolulla. Juu, se kuulostaa kyllä hyvältä. Joo. Joo. Moi, me on Jussi ja me ollaan täällä Vuoksella, saunalautta Imatralla ja ollaan menossa tuonne Vuokseen kellumaan kuivapuvuissa. Oho. Tää oli hauskaa. Tää oli oikeesti tosi makeeta. Ihan supermahtavaa. Kieltämättä vähän unettavaa. Tosi hyvä. Terve! On kyllä tosi jees. Milloin on viimeksi ollut pelastautumispukku päällä autossa? Kelluttiin tuolla virrassa, oli aivan mahtavaa, superrentouttavaa. Ja miten se oli, että 1 tunti, Nasan mukaan 1 tunti kellumista vastaa 6 tuntia syvää unta. Kiitoksia, oli aivan mahtavaa. Kiitos. Kiitti. Kiitos tästä. Makea kokemus. Hyvät viikonloput. Samoin, moikka! No morjesta, nimi on Kainulaisen Toni ja ollaan nyt Vuoksen kalastuspuistossa ravintola Vanha Virveli. Meillä tässä kansallismaiseman Vuoksi virtaa viedessä. Toimiiko? Toimii. Onko savulohta? Todella hyvää. Tuoksuu tosi hyvä. Aivan superhyvää. Niin, sä tykkäät. Mut ensin syö leipä. Sit vasta herkuttelemaan. Ei ole todellista mitään hyvää. Täällä on tämmönen aika mielenkiintoinen paikka kuin Sound Dome. Eli tämmönen vähän niin kuin iso iglu ja täällä on jäästä tehtyjä soittimia. Täällä on ollut konsertteja, useampia konsertteja jo nyt tämänkin talven aikana ja jäästä tehdyillä soittimilla. Käsittämättömän hienoa. Hohoja. Takana oikein mukava ja tapahtumarikas päivä. Tultiin just kämpille
Meidän asumus on täällä tämmöisessä resortissa kuin Saimaa Life and Light. Tämä on tosi mukava, tämmöinen hyvin kodinomainen. Tämä on oikeastaan niin kuin mikä tahansa kaksio ja parasta mikä tässä on, niin täällä on sauna, joka pistää justiinsa päälle. Me aletaan nauttia nyt illasta ja huomenna lähdetään katsoa minkälaisia talvipyöräilyn mahdollisuuksia täältä löytyy niin kuin polkujen merkeissä. Palaillaan huomenna. Hyvää aamukahvia. Päivä 2 Imatralla ja nyt lähdetään katsoa missä kunnossa on polut. Täällä on satanut yöllä, eilen on satanut, tosi märkää. Mua pikkusen jännittää, onko se tosi pehmeitä, että pääseekö se ajamaan vai ei, mutta sehän selviää vaan ainoastaan sillä, että mennään katsomaan. Missä on laittanut pehmeältä vaikuttaa polku, mutta katsotaan. Joo, ei tuu mitään. Joo. Joo. Jos saisi vähän vauhtia, niin... Vitosen nyt sieltä. Tätä tulin katsomaan. Joo, okei, joo. Ihan kivahan toikin on. Tässä kohti. Joo. Niin. On tää tosi hankala. Voitko mennä El? Sitten jarrulla voi vähän sitoa. Enduro hommia. Huhuhuhuhu. Eiköhän tää tässä. Ei tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Ainakin nämä polut on niinku täysin ajamattomuuskunnossa. Joo, ei ole mahdollista. Eikä vihti rikkoa niitä. Niin, siis voihan tonne mennä könymään vaikka tunniksi tai jotain, mutta me tehdään hallaa noille polulle ihan valtavasti. Me niinku rikotaan ne täysin. Nyt siinä on kelkalla kuitenkin ajettu, joka sitten kun tulisi pakkasta jäätyy. Jep. Nyt on satanut vettä yöllä ja täällä on lämpöasteita. Niin... Niitä en tiedä miten kauan on satanut vettä. Joo, mutta joka tapauksessa täällä on todella märkää niin kuin näkyy. Että... Mutta se on nuo polut huokosta. on varmasti tosi siistit. No ne on varmasti ihan supermakeita ja sillä se mua harmittaa, että me ei päästä kokeilemaan. Joo. Mutta ei sille mahda mitään. Ei me säälle voida mitään. Ei me sille voida mitään. No, eteenpäin lähdetään katsomaan muut hommia. Melkein ajaa menee helpommin. Ihan kun olisi liukasta. Vähän periaatteessa tuntuu siltä. Nyt tuoksuu jo munkki. Nyt lähdetään muuten maistelemaan. Ota kahvi ja munki. Eikö ota munkinkin? Joo, munkin ja sitten kaakao, jossa saa kermavaahtoa. Joo, kyllä. 9,50. Noin. Kiitos paljon. No nyt on testattu Hostel Ukolinnan munkit. Kyllä ne kannatti käydä testaamassa. Erittäin hyviä. Se on kello sen verran, että me lähdetään palauttaa pyörät taikavuokraamoon ja
Sitten alkaakin kotimatka. Moi! Ei, käytiin tänään katsoa, mutta siellä on niin pehmeetä, että mä ajattelin, että menee kaikki vaan pilalle, jos me mennään sinne. Siinä oli mahdollisesti sellainen tommonen, mikä vähän kantaisi siinä keskellä polkuun, muuten uppoaa aina heti. Pyörät luovutettu, auto pakattu. Imatra kiittää ja kuittaa jälleen kerran. Oli ihan supermukavaa. Tänne tulee taas ihan varmasti uudestaan. Tää oli meillä nyt toka reissu ja paljon jäi vielä juttuja, mitä haluaa tehdä. Ja harmillisesti ei päästy nyt nauttimaan poluista, talvipoluista fillarilla niin kuin oltiin ajateltu. Ja nyt pitää tulla vielä uudestaan. Kyllä ne pitää kokea. No mut hei, nähdään taas ensi kerralla. Moi!